Moi vaan moi ja tervetuloa uuden Farming Simulator-pelin pariin. Eli Farming Simulator 2017 on julkaistu. Ja tänään me pelataan tai aloitetaan uusi peli, eli tänne viimeiseen tilaan Save Game 20 laitetaan Easy. Sitten tämä mappi, tämä perusmappi. Otetaan tää meidän tyyppi. Mä otan nyt mukaan ennakkotilauksesta tulleet bonusmodit. Eli tollanen telatraktori, mikä on varustettu jollain jännällä kuviolla. Ja T-sarjan Valtra varustettuna lehmäkuviolla. Ja tällainen vaihtolavakärry. Tää on ladattu. Nää on saatuja. Kun multa toivottiin, että mahdollisimman vähän modeja. Mutta katsotaan nyt. Ensin säädetään vähän asetuksia. Laitetaan toi offille. Radio, oho. Näitä lasketaan kyllä ihan reippaasti. Radioa mä en tuu käyttämään, koska tekijänoikeussäännöt. Joo. Ajellaan ensin vähän ja katsotaan, että mitä täältä löytyy. Eli tää mappi on teemaltaan Pohjois-Amerikka. Oho. Teemaltaan Pohjois-Amerikka. Ja esitellään tähän heti alkuun yksi uusi ominaisuus. Tähän on tullut tällainen nostosysteemi, millä voi nostella kaikkea tavaroita. Niin voi vaan irrottaa tän roadkyltin tästä ja nostaa sen tohon mun lava-auton lavalle. Noin. Tuolla voi nostella puuta tai tavaraa tai kaikkea tällaista. Tässä on tää kaupunki. Tota monumenttia tossa mä oon katsellut, että sehän on kyntöauran siipi, mikä on väärinpäin. Tai ainakin siltä se näyttää. Täällä on kauppa. Ja esitellään nyt toinen uusi ominaisuus. Eli tähän ruutuun kun ajaa, painaa tästä R:ää ja customize, niin täältä voi vaihtaa värejä. Mä teen nyt tällaisen ja pistetään 7 vanteet. Customize. Jees, okei. Niin, nyt meidän lava-auto muuttui tällaiseksi. Joo. Tosiaan ajellaan nyt vähän ja mennään sitten myöhemmin noihin ihan tavallisiin maaseutuhommiin. Tosiaan tää on nyt 4. kerta, kun mä kuvaan tätä jaksoa, et toivottavasti tää nyt onnistuu. On vähän ton kuvauksen kanssa ollut ongelmia.
Mennään käymään tuolla yhden uuden ominaisuuden sisältävässä paikassa. Se on mun mielestä tän tien varrella, niin en tätä tietä. Elikäs uusi ominaisuus. Mikä tähän on siis tullut? On junat. Ja niille, jotka ei tiedä, niin tässä pelissä on junilla kaksi erilaista raidetta. Näillä junilla voi kuskata puuta ja viljaa. Tai puuta ja kasvatettavia tavaroita. Viljaa, perunaa, sun muuta käsittääkseni. Ja ajetaan nyt nää reitit läpi. Näette samalla maisemia tässä vähän. Tosiaan full speed. Näillä on tai suurin nopeus, mitä voi ajaa, on 82 tai 83. Tää ei kiihdy 83 varmaan missään. Mutta. Pysähdytään tossa seuraavalla paikalla. Tosta kohtaa tosta voi ottaa niin kuin R:ää painamalla viljaa kyytiin ja viedä sitä toiseen tollaiseen paikkaan, mutta mulla ei ole siellä yhtään viljaa, joten jatketaan vaan matkaa. Tosiaan mun maatila on tuolla taustalla. Näkyy vähän sen. Ja sitä viljaa sitten, minkä on ottanut kyytiin, niin sitä voi viedä näihin eri pysähtymispaikkoihin, mitä täällä reittien varrella on. Tullaan jo varikolle. Tännekin voi jättää viljaa ja sit se voi kuskata vaikka toisella junalla toiseen paikkaan, jos huittaa. Joo, mennään toiseen junaan vielä, niin ajetaan tää toinen reitti. Tällä reitillä on isompi, tai tällä reitillä on pienempi itse asiassa toi puujuttu. Toisella on isompi. Tossa nyt sillan jälkeen. Tässä on viljanottopaikka, mutta mä nyt en hidasta, koska siellä ei oo viljaa, niin ajetaan vaan suoraan ohi.
Ja sitten tässä on toinen viljan jättöpaikka, mutta ajetaan siitäkin ohi, koska ei siellä ole mitään. Meillä ei ole mitään jätettävää eikä vietävää. Nyt mä ajan ilman kaasua ja painan jarrun tässä kohtaa pohjaan. Tää ei varmaan pysähdy riittävän aikaisin. Jep. Joudutaan vähän pakittamaan. Eli jos te olette tuomassa puuta junalla, niin tässä kohtaa on tää puitten jättöpaikka. Niin te voitte tänne nosturiin menemällä tyhjentää ton. Tätä nosturia ohjataan hiirellä. Eli tästä jos mulla olisi tarve nytte ottaa puita tosta vaunusta, niin mä vaan tekisin tälleen ja... Oho, se otti tolppiin kiinni. Ohjataan... Hetkinen. Vähän tonne päin. Niin, tästä mä vaan ottaisin kouralla puunipust kiinni. Tää nyt on vähän hankalaa vielä, kun ei tottunut. Puunipust kiinni tosta vaunusta ja kuskaisin ne tohon tota ruutuun. Täytyy harjoitella tän käyttöä vähän paremmin. Mut joo. Puunosturi. No nyt jatketaan matkaa, koska en voi ikuisuutta täällä olla. Tohon voi tyhjentää puut ja sahaan sit tossa toisella puolella. Ja sit mutkan jälkeenkin tulee... Mutkan jälkeen tuleekin... varikko jo. Nää junat on tosi kehnoi pysäytettäviä, niin kannattaa painaa ajoissa sitä jarrua. Sit jatketaan matkaa. Roadkyltti tippukin jo. Katsotaan kartasta. No mennään tänne päin. Tätä kautta päästään nopeiten maatilalle. Tossa on sikalapaikka. Mä nyt menen tätä yleistietä, koska mä nyt en viitti ruveta. Ajelemaan minkään mutkien... Oho! Mutkien kautta. Tosin uusia ominaisuuksia. Niin. Kustomointisysteemi. Tavaroitten nostelu. Junat ja kaikkea. Tavaran nostelusta puheen ollen mä voin ottaa vaikka tästä tän esineen. Aina kun se osuu jonnekin, niin se irtoaa. Mä voin viskata se vaikka tuonne. Sinne meni. Niin. Käydään läpi seuraavaksi aloituskoneet. Käydään nyt B:stä nyt, kun ei jaksa mennä kaikki. Garage.
New Holland 8340. Kase IH 1455XL 2 kappaletta. Kase IH 1660 Axial Follow puimuri ja sen kela. Sitten on joku Metaltech DB8 kärryt. Kuhnin Kultimer L300 kultivaattori. Great Plains. Joku outo kylvökone. 3P1006NT. Litzard Pickup Rodeo. Katoksia ton verran. Eli tällainen aloitustilanne. Mitäköhän muuta mun piti vielä esitellä tästä? No ei kai mulla muuta. Jätetään tää auto tähän kamppiin, koska se on niinku oikea paikka sille. Ai niin, ja uudistuksista vielä. Ilmeisesti koneen käyttöikä. Tuolla alhaalla tuossa nopeuden alapuolella näkyvä juttu niin vaikuttaa koneen hintaan. Täällä sen huomaa ihan P:ssä, kun katsoo tätä garaasia, niin noissa on käyttöikä on toisessa 40 tuntia ja toisessa 30 tuntia. Sen huomaa, hinta on eri. 40 tuntia on halvempi. 30 tuntia sitten. Niin. Se vaihtelee, tai hintaan vaikuttaa käyttöaika. Tätä on 34,4 tuntia käytetty. Tätä puimuria. Niin tästä varmaan järin hyviä rahoja enää saa. Tää on kauhea boksi tää kasen puimuri. Näyttää ulkopuolelta ihan laatikolta. Mä en tykkää tämän muotoilusten sit ollenkaan. Kamala. Mut koska tää on aloituspuimuri, niin pakko puida tällä. Tosiaan mulla on jo visio, että miten me toimitaan tässä alkuvaiheissa. Mä valitettavasti sanon sen, että mä tuun alkuvaiheessa ottamaan koko mahdollisen pankkilainan. Koska mä tarvitsen sitä, että mä pääsen hyvään alkuun. Mut siitä voi periaatteessa sitten maksaa takaisinkin vähän sen. Mulla on sellainen pienen pieni plääni, että miten tässä toimitaan. Mutta joo, eiköhän tää ollut tässä. Me nähtäis ensi jaksossa. Se olisi mun puolesta ensi kertaan.
nähdään tulevien jaksojen parissa. Kommentoikaa, mitä tykkäätte mun aloituksesta, mitä pitäisi tehdä toisin. Katsotaan, mitä tästä syntyy. Se olisi mun puolesta ensi jaksoon. Moikka moi!